Moro. Pitäisikö poistaa videosta tausta, jos sulla ei ole green screeniä, niin kuin ei mullakaan? No katsotaas, mitä se tehdään. Tehdään tässä videossa tämmönen. Otetaan tästä tämmönen pallo, poistetaan tausta ja sitten heitetään se vaikka santaan. Katsotaan, mitä se tehdään. Mä olen tässä DaVinci Resolven edittivälilehdellä ja mulla on tässä tämmönen 4 sekunnin pallon pyöritysvideo meidän terassilta. Ja tarkoituksena on leikata toi pallo irti tosta taustasta. Mennään tonne Color-osioon ja pistetään tuolta vähän pieneksi, noin. Color-osioon ja täältä löytyy tämmönen kuin Magic Mask. Ja tässä on tämmönen ihmisen kuva, sen tunnistaa siitä. Tää sanoo nyt Magic Mask Object. Ja tässä on vaihtoehtona valita objekti, eli joku esine tai asia tai vaikka eläin, tai sitten ihminen. Ja nyt kun me halutaan leikata tää pallo, niin me valitaan tää objekti. Ja tässä on ensinnäkin vasemmassa reunassa on tämmönen aikajana, josta voi tätä säädellä ja sählätä, eli suuntaan tai toiseen. Ja nyt on ensimmäinen homma, mitä pitää tehdä, niin pitää etsiä semmonen kohta, missä on tarkennus on kohillaan ja toi näkyy kokonaan toi esine, eli toi pallo nyt tossa kohtaa. Ja se on nyt vaikka tossa. Sen jälkeen meidän tehtävänä on osoittaa tälle ohjelmalle, että missä se maski on. Ja se tehdään tämmöisellä pipettityökalulla, jossa on plussa. Jos ei se anna sulle pipettityökalu tähän viedes kursoriin tähän päälle, niin se johtuu siitä, että täällä vasemmassa reunassa, niin täällä on pipetti todennäköisesti pois päältä, niin siellä pitää olla kans toi qualifier päällä. Pistetään se päälle, mennään tonne plussaan, ja sit sen jälkeen vaan ihan tylysti, mä voisin itse zoomata sisään, noin, ja sit vaan lähdetään piirtämään, tää piirtää sinistä raitaa tähän pallon päälle, noin, tällä me osoitetaan, että tossa se maski on. Tää on se pallo, joka me halutaan, että sä otat tästä haltuun. Siinä on vähän tommoista noin ja näin. Noin. Ja siinä meni hetki. Mutta tää muuttuu tämmöiseksi pikkasen punaiseksi, missä tää maski on. Jos ei oikein tiedä, että missä se maski on, niin paina tosta tästä reikäisestä napista. Niin nyt se värittää punaisella kaiken muu, paitsi sen maski. Eli se on invert-valinta, käänteinen valinta suomeksi. Ja nyt me nähdään täällä on pikkasen tuommoista valkoista tuolla reunoissa, niin pistetään lisää plussaa. Noin. Ja nyt maski näyttäisi olevan, pistetään tuolta vielä pikkasen, noin. Meni vähän ylitte. Painetaan taas altti pohjaan, tai mäkillä option. Tästä tulee tämä miinusvalinta, eli tämä sama miinuspipetti, joka löytyy tuolta. Niin sen voi valita painamalla altin pohjaan. Ja tällä voi piirtää sitten, että älä valkkaa näitä kohtia mukaan. Noin. Ja nyt mitä meidän pitää tehdä, nyt me ollaan kerrottu, että tässä esine on, tämä se on. Ja nyt kun me puhutaan videosta, niin toi pallo liikkuu tuossa videossa. Nyt meidän pitää sitten seurata sitä, tai tämän ohjelman pitää seurata sitä. Mulla on täällä vaihtoehtona mennä taaksepäin nuolella, tai eteenpäin nuolella, tai eteen ja taakse. Nyt kun me ollaan keskellä tätä videoleikettä, niin mennään eteen ja taakse. Täällä on quality, eli laatu, ja nyt kysytään sitten konetehoja. Sä näet se sitten omalla koneella, kuinka siinä käy. Mutta quality, faster tai better. Ja mä sanoisin näin, että mitä vaikeampi sulla on toi seurattava kohde. Tässä on helppo, tässä on iso kontrasti, pyöreä esine. Ei mene minkään taakse oikeastaan. Niin mun riittää toi faster, mutta jos sulla on monimutkainen ja vaikea, niin kannattaa kokeilla tuota betteriä. Painetaan tuosta nuoli edes takaisin, niin se lähtee sitä trackkäämään. Painetaan se. Nyt lähti tracking. Pistetään se toi tuohon viereen. Nyt se seuraa sitä. Ja mä pistän tähän vähän nopeutusta. Taas hetki vielä seis. Laitan zoomi ulos. Nähdään toi koko video, mitä se tekee. Noin. Ja sitten uudestaan nuoli edestakaisin. Eli tämän voi myöskin pysäyttää kesken kaiken. Täällä aikajanalla näkyy tää sininen viiva. Se on käsitelty. Mennään eteenpäin. Pallo järi eteenpäin. Ja jos tässä huomaa, tämä pysyy punaisena, nyt on tietty punainen pallo, se näkyy vähän huonosti, mutta toi puuma näkyy tuossa, tai pitäisi olla valkoinen, mutta se on tämmöinen punertava, niin se tarkoittaa sitä, että se maski pysyy ihan nätisti. Jos se maski lähtee tästä nyt liikkeelle, niin tästä voi pysäyttää stopista, ja sitten täältä voi plussaa ja miinusta käydä pipetillä pudottamaan ja korjaamaan sitä maskia just siinä kohdassa. Jos ei se olekaan kohillaan, niin se vaan pitää sitten sen jälkeen, kun se on korjattu se maski, niin sitten trackata uudestaan. Ja tämä korostuu erityisesti silloin, kun on joku vaikea kohta, mitä tämä niin menee. Tämä on simppeli.
Ja nyt saavuttiin pisteeseen, jossa ollaan referenssipisteestä ja lähdetäänkin taaksepäin. Sen takia pallo liikkuu taaksepäin. Eli nuoli edestakaisin vetää sen molempiin suuntiin. No niin. Nyt me voidaan tässä scrollata sitten aikajanalla ja katsoa, että miten tässä kävi. Aika hyvin pysyy puumat punaisena. Ja me ollaan näin ollen onnistuneesti maskattu toi pallo. Tai siis DaVinci Resolve on maskannut meille ton pallon tosta onnistuneesti. Meidän täytyy enää vaan poistaa toi tausta. Ja se tapahtuu täällä oikeassa reunassa täällä Nodes-osiolla painamalla ensin hiiren oikealla. Ja täällä on tämmönen kuin Add Alpha Output, eli läpinäkyvä tausta. Se lisää tämmösen sinisen knöölin tänne. Ja tässä meidän Nodessa löytyy tämmönen toinen sininen knööli. Mä otan siitä kiinni ja raahaan ja mä yhdistän nämä viivat. Ja nyt meillä on läpinäkyvä tausta. Ja kun mä painan täältä Toggle Mask Overlay päälle, niin noin se poisti meiltä taustaa. Ja nyt kun mä menen tonne Edit-sivulle, ja nyt meillä lieruu täällä pelkkä pallo edestakasi. Ja nyt mä voin ottaa tuolta mediapoolista vaikka hiekkaa tuohon päälle. Pistetään hiekka alle, noin. Niin nyt mulla lieruu toi pallo tuossa hiekalla. Tadaa, helppoa. Maskien hallinta on kaikkein vaikeinta silloin, kun sulla menee se kohde ja sieltä meneekin joku editse tai takaa, niin silloin tulee hankaluuksia. Mä pistän tähän esimerkkivideo, missä näkyy hankaluuksia ja vaikeuksia. Mutta maskaaminen ei ole vaikeeta, se vaan vaatii hiukan malttia ja laskentatehoa koneelta. Mutta DaVinci Resolve osaa sen hoitaa kyllä hienosti kotiin. Monimutkaisetkin maskaukset se hoitaa kivasti. Tsemppi!